Tänään alkoi hyvät ystävät, tuttavat, tuntemattomat, vihamiehet, velkojen perijät. Sonkron, taimaalainen uusi vuosi, juhlinta alkoi tänään. Aamulla spreijailtiin taas toi puolisko ja me lähdetään nyt katsomaan miltä näyttää meininkinin kylillä. Katsotaan mitä tapahtuu. Ei mitään tietoa. Joo, me tultiin tälleen logistisesti fiksusti, niin me tultiin ottamaan sementtitiiliä. The car coming, I need to move. Not again, that one. Yeah, no. Probably I need to move some of that. Yeah. Logistisesti järkevää. Sementtitiiliä. Betoni. Sementti, beton. Tiiliä. Kulma 100 kappaletta auton lavalle. Se on mukava. Niitä näkyy tuossa taustalla ja siinä on muutama tiili sitten 100. Se on kai sitten tommonen paletti. Kaikki varmaan kiinnostaa mihin ne käytetään. Siitä voidaan tehdä sitten oma video mihin niitä tungetaan. What is that? You know what is porcupine? Is that fax? Hello, are you wet? You be put back on me. Me. Fax, I make this.
Se oli hauskaa se. Aikohan sit mennä kotiin.